Menestynyt ortopedi Sami Heikura muuttaa vilkkaasta New Yorkista Lohjan uinuvaan pikkukaupunkiin. Hän oli poissa pitkään, 7 vuotta. Paluu ottaa koville, mutta Sami kokee, että tämä on hänen viimeinen mahdollisuutensa palauttaa suhde lapsiinsa. Arvostavatko he hänen tekoaan? Sami harkitsee muuttoa takaisin New Yorkiin, mutta päättää sinnitellä. Pikkukaupungin idylli alkaa särkyä dramaattisesti, kun leikkikentältä löytyy ruumis. Onko meneillään oman käden oikeuteen perustuva puhdistus? Myös kaupungin huumemarkkinoilla kuohuu. Aikooko joku apajille isolla panostuksella? Samista tuntuu, että hänen tyttärellään on epäilyttävän paljon tietoa kaupungin huumekuvioista. Potilaansa kautta Sami joutuu sotketuksi ravisuttavaan rikosvyyhtiin, mikä ajaa hänet hengenvaaraan. Oliko paluu Lohjalle suuri virhe? Johanna Tuomolan 10-osainen äänikirjasarja Oikeuden varjo, kuunneltavissa yksin oikeudella Storytelissä.